No niin, ei tässä mitään juu. Nyt halusimme tehdä tämmösen Serek-videon, eli miten täällä Porissa näitä tehdään. Ja ihan ensimmäiseksi niin me laitamme tästä demonstraation vuoksi, Perttu ei tarvi puudutusta, mutta laitetaan ihan tää Lingual Plate puudutus ihan demonstraation vuoksi, niin löytämme semmoisen, että mikä se semmonen juttu on. Ja nyt meidän hammas on toi 3.7 tuolla. Siinä on tommonen vähän erosiosta kärsinyt okusaalipinta, pudonnut vähän amalgaamia ja sitten siellä on hiushalkeamia linguaalisesti ja distaalisesti. Mutta nyt, ja mä käytän tätä siis kaikissa, mä en käytä mitään muuta puudutusta kuin tämä Lingual Plate, mä käytän tätä lyhyttä neuvoa ainoastaan. Käännetään ja idea on, että se laitetaan tonne 3.7 distaalijuuren kohdalle kiinnittyneikäinen alueelle ja sitten hitaasti painetaan ja sinne muodostuu tommonen pallukka, joka pitää sen puudutusaineen kireesti juuren pään alueella ja puuduttaa sen tosi näppärästi. Ja se on niin paikallinen, että siinä täytyy laittaa sitten toinen kuvitteellinen mesiaalijuuren kohdalle. Noin. Ja sitten ihan pikkusen laitetaan tänne bukkaalisesti. Siellä on kuulemma jotain hermoja. Ainakin koulussa sanottiin, että siellä on jotain hermoja, mutta pikkuhipauksen sinne. Noin. Ja huuhdellaan vähän pois sieltä makuja. Ja sitten me käytämme tässä myöskin tämmöistä Isolite-syljen poistojärjestelmää. Tosin emme vielä laita sitä suuhun, mutta tämmönen hirveä kampamaneetti sitten laitettaisiin sinne. Tulee myöhemmin nähtäväksi. Mutta nyt me voitaisiin ihan katsoa tuosta Serekistä, että miten me määritetään se ohjelma. Vaikka niin ensinnäkin toi niin Serek-kone pitäisi käynnistää hyvissä ajoin ennen kuin ruvetaan töihin, että mä linssin lämmitin. Oho, laastaritus. Niin koska se linssi pitää olla lämmin, ettei se höyrysty suussa, kun sitten yritetään kuvata. Ja tietokone on tässä ollut päällä, mutta nyt valitan täältä Serek Software. Noin. Ja nyt me tehdään tää, sovittiinko että me tehdään se kopiona? Joo. Eli me tehdään nyt kopio-ohjelmalla, että se on pikkusen semmoinen vaativampi ohjelma, ihan perusohjelma, mutta ei paljon. Kaiken kaikkiaan tää Serekki on ihan lapsellisen helppoa. No niin, sitten tästä valitaan potilas, jos on aikaisemmin tehty, mutta jos ei ole, niin otetaan Add New Patient, eli lisätään potilas. Meillä on nyt Terttu-niminen potilas ja olisiko Tertun helminumero? Joo, 28940. Ja tähän ei tarvitse laittaa mitään muuta kuin potilaan nimi ja joku numero, mikä tahansa numero, mutta ei samaa numeroa kenellekään toiselle. Ja me käytetään Helmi-ohjelmassa olevaa potilaan numeroa. Ja seuraavaksi Add New Case, eli päätetään mitä tehdään. Voisin tulla siihen taakse vielä kuvaamaan. Se on taakse, niin se on sieltä ehkä. Joo. Ja nyt ollaan tekemässä hammasta numero 37 ja
me pitää ensin määrittää, että mitä me tehdään. Ja tässä on tämmöinen kuin biogeneric individual. Hei, mä nostan sun pyörät, kun se oli tuossa edes, mutta se ei ole lukossa. No on se lukos. Lukos, mistä? Siis siinä on se pyörän oma lukko. Ai, kun se on se sarven. Mä en nähnyt mistä. No, okei. Jatka. No niin. Elikkä valitaan se menetelmä, millä me nyt halutaan tehdä tämä. Ja kun tässä tapauksessa on käytössä purentakisko, niin me halutaan tehdä kopio tuosta vanhasta, niin päästään mahdollisimman vähän säätämisellä sen kiskon suhteen ehkä. Mutta täällä on tämmöinen kuin biogeneric individual, joka sitten hakee vaan kirjastosta sopivan hampaan. Ja sitten on tämmöinen kuin biogeneric copy, joka me nyt valitaan, kun me kopioidaan se kyseinen hammas, mitä me ollaan tekemässä. Jos me haluttaisiin kopioida toisen puolen seiskan oklusaalipinta, niin täällä olisi tämmöinen kuin biogeneric reference, mutta nyt me kuitenkin käytämme kyseistä hammasta. Ja nämä pitää valita ennen kuin valitaan hammas, että mitä siihen tehdään. No nyt me on valittu copy crown ja 3 seiska. Sen jälkeen me pitää valita jyrsin yksikkö, jos niitä on useampia. Meillä on 3, valitaan toi. Sitten pitää valita materiaali. Valitaan Triux Forte, vaikkei se olisi nyt ihan tuolla välttämätön. Se on semmoinen monivärinen, esteettisempi. Ja nyt me ollaan valittu työ ja viemällä tämä kursori tuohon hampaan päälle, jota me aiotaan käsitellä, niin siihen tulee teksti, joka ilmoittaa, että mitä me on siihen valittu. Et se kannattaa aina vielä tarkistaa ennen kuin menee eteenpäin. Eli siellä lukee biogeneric copy. Sitten aina kaksoisnuolesta eteenpäin. Ja seuraavaksi sitten voitaisiin alkaa kuvaamaan. Ja nyt me voitaisiin kuvata ja sä voit kuvata siitä kyllä ihan täysin. Ja nyt kun ajatellaan niin, että me on puudutettu potilas ja vaikka Terttu on rohkea eikä pelkä kipua, me ei tarvitse odottaa sitä puudutusta, mutta tavalliset potilaat jonkun verran jännittäisi kipua, niin ennen kuin se puudutus tulee aktiiviseksi, niin me voidaan kuvata monta asiaa jo etukäteen, niin nopeutetaan tätä kokonaisprosessia. Eli ensiksi, kun mentiin ohjelmassa eteenpäin, niin täällä aktivoitui tämä Biocopy Lower, eli ota kuva siitä alkuperäisestä pinnasta. Silloin kursori viedään sen kyseisen ikonin päälle ja kamera käynnistyy automaattisesti, kun edetään ohjelmassa, mutta sen saa täällä jalkakytkimellä pois ja päälle. No niin, nyt se on päällä. Ja sitten Terttu on suuta vähän. Jaa, nyt me voitaisiin itse asiassa laittaa laitetaan toi jo tässä vaiheessa, niin se Isolite. Eli sitten meillä on tämä Isolite järjestelmä, ja tämä on hyvä pikkusen hygienisesti kastella. Taitellaan näin, mahdollisimman pieneksi. Laitetaan imu pois. Ja tässä on tämmöinen purusiiveke, niin oho, meitäs mennä väärältä. Mut sitten niin taitellaan se mahdollisimman pieneksi. Ja potilaalle tietysti selitetään, että mikä tämä on ja ei tähän kuole. Useimmat selviytyy. Tertulla on tää joskus ollut, että hän sanoi, että toimii, kokeillaan. Voi kerran 2 yökäyttää, mutta sitten kun se on paikallaan, niin jopa herkkäkurkkuiset potilaat on tykännyt tosi paljon. Eli tästä mennään sitten. Ja laitetaan katsotaan, ettei huulet jäisi kauheasti väliin. Ja tämä on se pahin vaihe, kun nämä joudutaan täällä niin levittelemään tänne. Nyt ne kannattaa reippaasti levitellä noin paikalle ja sitten Terttu puree kevyesti. Ei tarvitse purra, mutta nyt voiko parempaa työympäristöä olla hammaslääkärillä? Kysyntä vaan. Eli nyt me saadaan tuosta kuvaus, preparointi
kuvaus ja jäljennyskuvaus ja muut tehty tosi hyvin. Ja nyt me kuvataan siitä sitten se alkukuva, eli kopio tuosta. Ja aina täytyisi puhaltaa mahdollisimman kuivaksi kaikki ylimääräinen sylky pois. Ja mä oon kuvannut sillä tavalla, että mä en katso tonne ruudulle. Mä vaan kuvaan tästä näin. Ja sit mä kuvaan tuolta sivua. Mä kuvaan vielä vähän tuolta takakulmaa. Ja hoitajalle on annettu tässä kohtaa valtuus neuvoa hammaslääkärille, että näkyykö kaikki. Ei mun tarvitse erikseen katsoa tuonne suuhun, mutta mä luulen, että se on siinä. Seiska hukkaali vielä puuttuu. Joo. Tänne ei tarvita ihan. Ja tässä on olennaista, että 4 ja 5 ja 6, mutta 4 ja 5 näkyy hyvin. Voisi ottaa hiukan ehkä 3 vielä siihen. Noin. Sen takia sitten kun otetaan se purentakuva, niin on se referenssitapahtuma menee tässä 3 ja 4 kohdalla, koska tuolta takaa me ei saada kuvaa oikeastaan millään. Niin riittää kun saadaan tästä kuva, kun on kuvattu niin tarpeeksi pitkäksi. Ja nyt kuvataan vielä toi yläleuka valmiiksi. Ja puoleltaan vähän toivoisella hiukan päällä. Nyt kun tää iso laite on tässä päällä, niin se imee täältä myöskin höyryt, hengityshöyryt pois ja pitää tämän linssin puhtaana. Eli aivan sietämättömän hieno moniteholaite. Vähän nousta. Ja aina kuvataan ensiksi tuo okusaitinta. Ja parafinaalisesti tästä ei nyt paljon kuvata. Ja sitten ihan viimeiseksi vielä kuvataan tämä okusaitinta. Noin, niin silloin merkitystä sitten sen suhteen, että ne kuvat yhdistyy. Ja siellä on pikkusen hukkaallisesti kuutosta, niin otetaan sinne vähän vaikkei. Noin, ja taas toi 4. Noin. No nyt siinä on riittää kuvat. Ja nyt me voidaan preparoida toi hammas ja mitä meidän ei tarvitse kuvata, että sä voit sulkea paljon siksi aivan. Lähdetään tosta. Siis mä ensin tän amalgaamin tästä kuvattelen pois. Nyt laittaa toi käyttäjä. Päätettiin tehdä tähän koko okusaalikunta sen takia, että täällä on todella hiukset halkeamassa tuolla vistaalisesti ja lineaarisesti. Niin
tukkallisesti ei ole mitään haakeamaa, mutta se ennen kuin pitkällä tähtäimellä niin testo on parempi näin. Eli täällä on halkeamia mesiaalisesti vähän distaali- ja linguaalisesti. Eli sit vaan suunnanviileiksi tuosta silmät kiinni ja sieltä pois. Ja preparointi on tämän isolaitin kanssa joskus vähän ahdasta. Ei ole siinä niinku mitenkään kaikkein paras, mutta tässä niin potilaan nieluun ei mene nyt mitään ylimääräistä. Siinä mielessä minusta korvaa kokteilla niin ihan kokonaan. Jossakin suhteessa oli parempi. Meneekö tää nauhalle? Mene. No, antaa mennä sitten. Niin kuin näkyy, niin toi isolaitti se vähän tässä niin häiritsee ehkä tätä preparointia, mutta ei välitetä siitä. Ja mä otan ton mesiaalisen tolla, ei mennä liikaa tähän naapuriin. Noin. Ja jos laittaa sedettiä tähän suoraan, mutta mä haluan pikkusen enemmän resenttiä, niin mä vedän tästä ympäri vielä tämmöisen vanteen, joka sitten myöskin vahvistaa sitä halkeamista. Taitumista poistaa, siis ei vahvista, vaan vähentää. Ja sitten kontaktialueella pikkusella, niin ei mennä tuolla naapuriin kauheasti. Mieluummin yhtään. Se ei oikein syö sillä tavalla. Jos se sitten olisi niin. Sitten, no taisi löytää.
siinä reparoida. Voisi olla, mutta nyt pitää tarkistaa, että siellä on tilaa tarpeeksi. Jos alasta selvää, niin saan tämän harmoin vähän pois. Tohon ja sitten puret kiinni. Joo. Eiks pidä vaan. Joo, on takaisin. Ja sitten me voidaan kuvata sitä. Sitten laitetaan eksposyyli ihan demonstraation vuoksi. Ei pieneihin tuoda, mutta Terttu on luvannut, että kaikkia saa kokeilla. Ja sä voit vähän puraa sitten. Noin. Ja sitten, nyt pieni vuoda, mutta mä ihan, eikä ole, no tossa dispällisistä vähän niin voisi olla tarvettakin, mutta ei menty nyt sinne. Niin Expasyl, sitä laittaa, tämä on siis verisuonien sulkija, ei veren vuodon tyrehdyttäjä. Ei saa olla verta siinä kohdassa, mihin Expasyli laitetaan. Ja hoitaja, ei tarvitse nyt pitää, mutta toiselta puolta puustaa ja toiselta puolta imee. Et ei ole yhtään verta siinä kohdassa, mihin laitetaan. Ja sitten tämä pitää saada niinku yhdellä kertaa tänne. Eli tuohon ei putki niinku ikenen ja hampaan päälle puoliksi. Ja sitten puserretaan niin, että se painuu tuonne ien taskuun. Ja pitää niinku jäädä kerralla. Nyt sitä ei enää hyödytä mennä painelemaan. Jos me nyt painellaan sitä, niin me todennäköisesti puserretaan se Expasyl sieltä ien taskusta pois ja sitten se ei avaa sitä ien taskua. No minuutti pidetään normaalisti, mutta nyt ei pidetä mitään helleilyjuttu. Mutta katsotaan tässäkin takauksessa, niin kuin näkyy se on tuolla ien taskussa syvällä. Ja niin kuin näkyy, niin se avasi sen on vieläkin tuolla. Tuossa on nyt erittäin hyvän kuvan. Mutta tietysti kaikki pitää huhdella pois. Sieltä noin. Noin. Mutta se on kallis aine ja muuka hammaslääkäri ei sitä käytä. Vaan hän ostaa niillä rahoilla sitten vesiskoottereita ja kaikkea muuta kivaa. No niin, sitten kuvataan toi ja valitaan täältä tämä alaleuka, käynnistetään kamera ja mennään kuvaamaan. Ja jos joku ei ole käyttänyt tämmöistä suunnitelmia, niin toi napina kertoo, että nyt kuvaus onnistuu ja nyt ei onnistu. Nyt onnistuu. Nyt ei onnistu. Nyt taas onnistuu. Nyt kun kuulee tuosta äänestä, ei tarvitse katsoa mihin. Ja taas pitää kuvata tänne kulmahampaaseen asti. Nyt kun mä tein tuossa tämmöisiä ylimääräisiä liikkeitä, niin voi olla, että yli jotain ylimääräistä tonne, nyt me saadaan sen korjattua. Sitten ihan lopuksi mä vedän tästä jo suoraan välikin noin. Ja katsotaan. Tuolla on pientä puutosta, tuolla vähän. Eli sit vaan viedään takaisin tonne kursori sinne, mitä oltiin kuvaamassa ja jatketaan. Ja mistäs ne oli? Se oli 7 kukkuroilla. Onko nyt kukkuroilla? Ja jos vaan hiontaväärä näkyy, se riittää sieltä. Okei, kontakti pääosin näkyy, koitetaan saada pikkusen vielä tätä kontaktia lisää. Aina kun otetaan tuossa suoraan noin, niin silloin
jatkossa ohjelma kulkee vähän joustavammin. Toi riittää. No niin. Sitten voidaan ottaa tämä hälveli pois viimeistä kertaa ennen kiinnitystä. Ja nyt me otetaan toi purentakuva. Eli nyt setki puree kiinni ja sitten vaan pitää siinä puhdella vähän tuolla jotain ilmaista. Ja siellä on jo siirretty tuohon bukkaaliosioon toi kursori ja sitten mennään vaan täällä. Ja ei tarvi, tässä on hyvä muistaa, ei tarvi mennä tuonne taakse. Riittää, kun tremolaarit kuvataan, niin se osaa paremmin siitä määrittää. Ja nyt se on jotain pikkusen ongelmaa, koska tuossa kopikuvassa on tommonen punainen ruksi. Nyt meidän pitää kuvata sinne jotain vähän lisää tai johonkin muualle. Katsotaan nyt. Tai sitten kun tämä on tämmönen cut-työkalu, eli voidaan leikata pois ylimääräistä tästä, joka saattaa häiritä, että se ei nyt osannut yhdistää noita kuvia. Katsotaan mitä nyt tapahtuu. Se yrittää nyt uudestaan yhdistää näitä kuvia. Ja nyt onkaan se kuomio. Katsotaan se mitä siinä. Otetaan sieltä pois. Tää oli nyt tilattu tämmöinen häiriö. Tähän nähdään tää leikkaustoimenpide sitten sinne. No niin. Nyt tuli oikein kunnon demo. Aha, näyttää varmaan 2 kertaa. Katsotaan, menisikö se nyt. Eli yrittäisiin uudestaan yhdistää muuta. Ei vieläkään. Katsotaan, onko täällä jotain. Toi periaatteessa ei pitäisi häiritä, mutta laitetaan sen. Katsotaan mitä nyt tapahtuu. Ei osaa vieläkään. Katsotaan, meidän täytyy varmaan ottaa toi. Tää on nyt kuitenkin aika siisti. Onko tossa nyt joku? Kannattaako se sit tosta tulla? Otetaan sinne vähän. Nyt. No niin, nyt on vihreä valo. Eli tämä oli erittäin hyödyllinen ongelma. Siitä, nyt kun siellä on vihreä pykälä, niin nyt tiedetään, että tämä homma menee eteenpäin. Ja se voi johtua nyt näköjään siitä, että linguaalisesti puuttuu vähän dataa ja
nyt on tulossa, me saadaan varmaan ensi viikolla ohjelma 4.3. Siellä on kuvauksessa jo näkyy, että missä on puutteita. Sinne tulee puolet rengas ja näyttää, että tähän täytyy vielä kuvata lisää, niin silloin voi sen ennakoida, ettei tarvitse mennä tälleen niin vaikeamman jälkeen. Eli nyt aletaan piirtämään sitä hammasta ja mä en ole tähän mitään väliaikaista laittanut, eli nyt potilas päästetään mukavampaan asentoon. Miten siis tästä ohi? Mutta huolellinen kuvaaminen olisi estänyt sen, että tässä nyt vähän tekijä oli huolimaton. Eli nyt hän pyörittelee niitä malleja siinä ja tässä itse asiassa mä oon ottanut semmoisen tavan, että mä aina pesen tämän kameran. Mä pääsen tästä lämpimällä vedellä ja pidän ton linssin alaspäin ja pesen sen vaan sieltä niin kuin kaikki syljet, mahdolliset vedet ja muuta, koska sen pitää olla äärimmäisen puhdas ja kuiva, niin hoitajat sitten desinfioivat. No niin, sitten vaan tästä laahataan ja jos nämä on, nyt kun mä kuvasin ne, niin kuin hyvin muistat, ihan lopuksi kuvasin okklusaalipinnalta suoraan, ne mallit on tosi hyvin tässä, mutta jos mä en olisi kuvannut, ne voisi olla tälleen tai tälleen. Eli kannattaa ihan viimeiseksi aina vetää suoraan siitä okklusaalipinnasta, niin silloin nopeuttaa ja helpottaa jatkossa elämäänsä. Ja sitten tästä, jos mä rupean, toi on siis yläleuka, jos mä rupean täältä vetämään, niin se käännähtää. Jos mä oon tuosta ylhäältä, niin sitten se ei käännähdä. Ja, no. Ja tietysti nämä on hyvä nämä mallit olla niin kuin suurin piirtein samansuuntaisesti. Et jos ne on vähän vinossa, niin se ei välttämättä osaa niitä viedä. Mutta sitten kun se on niin kuin suurin piirtein samassa suunnassa, niin silloin onnistuu. Ja tässä voi sitten vielä tarkkailla tuota väliä, että onko siellä tarpeeksi. Ja näyttäisi olevan. Nälkä jollain. Sitten vaan mennään eteenpäin tuosta ja siirretään tämä tänne leukaan, että siinä on niinku premolaarialue, molaarialue ja kulmahammas, etuhammasalue. Ja nyt se on vähän kallellaan, että tätä mallia kääntämällä voidaan niinku säätää se suoraan. Sitten taas vähän siirretään oikealla kiinni ja siirretään. Ja sitten tämän kanssa voidaan säätää tätä kulmaa. Se ei muuta. Niin tässä voi vähän miettiä, että mistä suunnasta nyt haluaa sen menevän tuonne paikalle. Noin. Ihan tarkkaan tiedä mikä tämän merkitys on, mutta pakko tehdä aina. Sitten vaan eteenpäin. Ja tässä tapauksessa kun ei ole distaali, siis pihhammasta, niin ei tarvitse trimmata kuin tuosta etureunasta. Eli vähän niin kuin labrassa, niin leikataan kypsimallista pois tuo etuosa ja joskus tämä tekee tämmöisen, että se poistaa sen väärän puolen ja sitten mennään siihen väärällä puolelle ja jos klikataan, niin se saadaan takaisin. Ja sen jälkeen mennään eteenpäin. Täällä on Draw Margin, piirrä hiontaraja ja tässä mä aina vedän tämän niin kuin maksin kokoon ja vähän katselen tällä, että miten tämä olikaan tässä ja tässä on semmoinen automaatti. Nyt on automaatti päällä, mutta se ei oikein mun mielestä osaa hakea. Mä kyllä käytän manuaalin, mä pistän ensin yhden ja sitten kiinni. Ja sitten mä yritän katsoa sitä hiontarajaa suoraan siitä hiontarajan suunnasta tai sille, että mä näen sen hiontarajan hyvin. Ja täällä kanssa niin kääntelee, että jos rupeat tästä suunnasta piirtämään, niin ei välttämättä näe eksaktisti tuota hiontarajaa. Mutta niin kuin näkyy, niin aika hyvin se näkyy tuo hiontaraja tuossa. Ja tää voi vanhasta Bluecam käyttäjästä tuntuu, että onpa epämääräinen hiontaraja.
Mutta käytännössä se on tuossa vähän harjoittelee, niin oppii näkemään, missä se oikeasti on. Ja piirtäminen vasemmalla lopitaan ja kun pitää vasenta alhaalla, niin sä voit kääntää tuota mallia ja tutkia vähän eri kulmista. Ja tässäkin, jos piirtää täältä, niin saattaa käydä noin. Se putoo tonne jonnekin, mutta kun katsoo hientäräjä suoraan, niin ja nyt kun mä manuaalisesti piirtänyt tämän, niin tämä on periaatteessa valmis, ei tarvitse korjata mitään enää. Eli jos se on pikkusen hitaampi, tuosta voi vähän korjata. Mutta jos se on pikkusen hitaampi kuin tuo automaatti, niin se on kuitenkin loppujen lopuksi nopeampi. Sitten mennään eteenpäin, määritetään tuo sisään asetussuunta ja täällä alleneot näkyy tämmöisenä keltaisena ja nyt yritän katsoa tuonne, että se olisi tuon kutosen kanssa niin jotenkin kohtuullisesti, ettei ei kauheasti näin eikä noin, vaan että se olisi, nyt tulisi noin hyvä kontakti. Se olisi tossa. Ja sitten heittää siihen sen kuvan, mikä meillä oli se ensimmäinen kuva. Ja olisi voinut kuvata vähän enemmän täältä, mutta jos olisi halunnut tuota linguaalispuolta niin saada enemmän, mutta meillä nyt toi okklusoilen tässä lähinnä on se ratkaiseva. On tuolta enemmän ja täällä piirretään sitten vähän isommaksi. Piirretään se alue, mitä me halutaan kopioida. Ja jotenkin mä en tykkää tosiaan, nyt on korjaa. No niin. Nyt se on piirretty ja nyt se heittää ensin sinne kirjastosta hampaan, sovittelee sitä ja sitten jossain vaiheessa, nyt se on perussovitettu ja nyt se teki siihen sen kopiomuodon. Ja nyt tosta se on läpi, koska siinä oli se syvennys. Eli toi sininen kertoo, että siinä on alle 1,5 milliä niin posliinin vahvuus. Ja nyt näitä työkaluja, mitä me tarvitaan, niin ne voi täältä hakea, mutta kätevä on tästä suoraan työn päältä oikealla hiirellä ja saadaan työkalut näkyviin. Ja mun tämmönen lempityökalu on tämä, eli circular, mikä hän on. Ja sitten työkalun teho voi säätää tästä hiiren oikealla, sitten pallo eteen ja taan, niin voidaan teho lisätä. Ja tää, kun tässä on nyt semmoinen kuoppa, niin se on vähän haastava korjaus. Mä säädän sen vähän tommosen tehon ja yritetään nostaa sieltä pohjasta sitä ylös. Ehkä vähän isommin tehoa. Noin. No, nousis nyt. Katsotaan sitten. Tää toiset suosikkityökalut on nämä tasoita, vähennä, lisää. Otetaan nyt tuo lisää työkalu, katsotaan mitä on sillä. Senkin teho saadaan tosta säädettyä. Ja meidän pitäisi nyt jotenkin saada tää sinisyys tästä pois. Eli nyt mä lisään siihen koko ajan tavaraa ja toi punaisuus on taas sit sitä, että se on niinku vastapurjan sisällä toi kohta. Mä valitsen ton tasoitustyökalun ja säädän tehoja siitä vähän ja sitten mä tasotan tätä tästä. Ja katsotaan välillä, nyt se olisi tommonen. Sitten mä otan tuon miinustyökalun ja tarkistan tuon tehon, että se on sellainen suht sopiva. Tosta vähän pois ja taas vähän teho pikkusen pienemmän. Noin. Tuohon meidän täytyy vähän jättää niinku
vähän jättää niin kuin enemmän ja mahdollisesti ottaa vastapuolista vähän. Noin. Tuolta voitaisiin pikkusen ottaa. Noin. No niin, siinä se suurin piirtein olisi. Sitten katsotaan tuo kontakti vielä. Eli tää on tämmöinen, voi erilaisia asioita ottaa näkyville tai pois, niin trimmataan, eli otetaan tuo kutonen pois. Ja tää on aika hyvä, en paljon puuttuisi, mutta ehkä ihan pikkusen keventäisin. Noin. Niin nyt se pitäisi olla aika hyvä. Sitten voidaan palauttaa toi. Ja tässä voi tosiaan, jos haluaa, niin heittää tuon yläleivon tuohon, jos haluaa vielä katsoa, että miten se, että onko se jotakin mahdollisesti korjattavaa. Tuosta voisi hiukan venyttää, ettei näy heikkoa kohtaa. Otetaan yläleivon pois ja sitten mennään eteenpäin ja laitetaan kone jyrsimään. Ja tässä on nyt sitten se, jos toi on kontaktikohta, eli siellä on vielä pieni ohut kohta tossa, niin nostetaan siitä vähän vielä. Noin. Sitten mennään eteenpäin ja haluttiin tehdä tämmöisestä neliväripalikasta, eli tässä pystytään tätä väriä säätämään, sitten voidaan siirtää. Nyt siinä olisi niin kuin tumma pienraja ja vähän vaalean pienraja. Eli hiiren oikealla saadaan näitä työkaluja esiin. Ja nyt mä käännän ton, tää on se mistä se olisi niin viimeiseksi kiinni tässä alustassa, niin se ei oikein käy. Kun me on nyt suunniteltu se kontakti, niin me ei haluta sitä pilata, niin me voidaan tästä kääntää. Noin, nyt se on sivupinnalla ja nyt se ei häiritse. Tässä tapauksessa väri nyt ei ole iso juttu, mutta toi olisi hyvä. No niin, nyt laite ilmoittaa sitten tosta, että minkä kokoinen Trilux Forte TR12. Niin nyt me menemme viemään sen tuonne jyrsimeen ja sitä ei tarvitse kuvata. Joo, nyt olemme täällä meidän hiomossa ja meillä on nyt tällä kertaa 3 jyrsintä ja on valittu harmiksemme tuo lattialla oleva. Ja siinä näytössä en lukee, että jos on unohtanut, kun tuli huoneesta ja mitä voi sattua, niin mikä sinne piti laittaa, niin täällä lukee se sama Trilux Forte 12. Ja sitten vaan avataan luukku, otetaan momenttiruuvari ja edellinen työ pois popsista. Ja sitten täältä jostakin valitaan se Trilux Forte 12, eikö se semmoinen ollut? On se. Joo. Ja sitten laitetaan tonne paikalleen niin, että se loksahtaa ja pidetään sitten kiinni, että se pysyy tossa jo 1 naksautus tuosta ja käyntiin. Ja nyt siirrymme ansaitulle kahvitauolle. 10 minuuttia 50 sekuntia on kahvitunti. No niin, nyt meillä on tässä tämä aihio ja siinä näkyy se, mistä se on ollut viimeksi kiinni. Ja se hiotaan pois. Ja siinä täytyy olla vesiäänestys, niin se tapahtuu tässä esimerkiksi näin. Ja sen jälkeen harmaa kumi siitä, tosta on se, kiilotetaan se. Ja nyt kun siinä on se jyrsimen hiontatimantti on tehnyt tähän mikrokarheutta, niin tämä harmaa kumi poistaa sen, mutta ei kuluta yhtään enempää. Eli täällä voi painaa ihan niin kuin lujasti. Ja mielestäni tärkeintä on hioa toi hiontaraja lähinnä, että okklusaalipintaa en nyt sitele.
koska tänne hiontorajaan ja varsinkin kontaktiin me jää päästä kiinnittämisen jälkeen, niin tässä on herkullinen tilaisuus tehdä hyvä puhdistuva tinta kohtaan, johon me ei välttämättä päästä. Tässä tapauksessa hiontoraja on aika ylhäällä, että siihen ehkä olisi vaikka päässytkin, mutta vanha ruuna ei tapojaan muuta, niin se on hiottu ainakaan. Sitten pistetään vähän vähemmän kierroksia tähän punaiseen. Ja tällä syntyy lähes vastaava kiilto kuin jos polkattaisiin tämmöinen kokiin ja laitettaisiin siihen se kleikka. Mutta tämä kiilto vastaa aika hyvin tämmöistä luonnollista kiillettä. Ja kiillotuksesta on varmaan 100 erilaista ohjetta ja käytäntöä, mutta nämä on muutenkin ton Tammisen Juhanin suuri fani, eli keep it simple. No niin, sitten mennään sovittamaan tätä. Eli on the air. Tämä on ehkä helpompi nyt kokeilla ilman sitä isolaittia. Sitten ei kannata pudottaa sitä mihinkään. Niin alustavasti sovitan sitä. Mitenköhän se menee ja aika hyvin menee ja suunnattoman kokemuksen ja taidon myötä niin se on heti, ei tarvi mitään tehdä. Oho! Tuliko nyt sanottua vähän vahvasti. Mut sitten mun yksi juttu on, että mä katson nyt miten se on siellä. Sitten mä otan tästä, sitten mä laitan tuohon mesiobukkaalikustiin stickin valobondilla. Niin sit kun mä kiinnitän sitä, niin mun ei tarvi arpoa, että miten päin se sinne meni. Ja sitten hiukan maalaan tuohon bondia, että se varmasti pysyy. Ja sitten valotetaan semmoinen 5 sekuntia, 10 riittää. Ja tässä sit mä aina vielä testaan, että se oikeasti on kiinni, ettei se missään kriittisessä vaiheessa vähän revin tästä aika lujaa. Pysyy. Ja sitten puhalletaan kuivaksi ja sitten laitetaan lakka. Ja laitan tämän valon niin tähän hammasta päin, että se peilaa tossa. Niin sit mä näen laittaa sen lakan ihan täsmälleen vain tohon hiontarajaan, ettei se mene tonne sidospinnalle. Ja tää lakkausmenetelmä on lähes tieteellisesti tutkittu Outokummun elektronimikroskoopilla, että tämä ei etsauksessa liukene eikä häviä ja ei sillä tavalla mene tuonne sidospintaan eikä heikennä sitä sidosta. Ja pari kerrosta sitä yleensä. Noin. Sitten se puhalletaan kuivaksi ja täältä aloitetaan taas sisäpuolelta, ei se leviä tänne sisälle taas pikkuhiljaa tänne reunalle. Ja sen erottaa kyllä selvästi, että jos se kiiltää toi sidospinta, niin siellä on lakkaa, ja jos siellä olisi lakkaa, niin sitten otetaan vaan täältä ilman jäädytystä joku pora, ja sitten ei pidetä tästä kiinni, vaan tästä tikusta, niin tuosta niin voi aivan hipaisin voidaan ottaa noin, ja siitä lähti se lakka pois. Ja nyt hoitajatar voi käsitellä sen fluorivetyhapolla. Ja me palataan tänne suuhun ja laitetaan se tämä systeemi taas takaisin. Kaivotellaan noin. Ja
varotaan, ettei huulet jää minkä väliin. Potilas voi nyt vähän kurra kevyesti yhteen. Ja levitellään nämä evät tonne. Se on se ikävä vaihe. Ja sitten laitetaan tuolta käymään. Se täytyy vaan jättää siihen. Ja tässä vehkeessä, jos tosiaan hommaa tänään iso lait, mutta tästä voi säätää niin kuin alaleuassa on nyt Timo, yläleuassa on minä molemmissa. Tämä on niin tehokas, että se voi pikkusen viiltää jopa, että sitä ei kannata pitää niin kuin päällä ennen kuin sit vasta kun sitä tarvitaan. Ja sen voi tehon säätää tosta. No niin, sitten mulla on semmonen tapa sitten tässä hommassa, että mä en siis suojannut mitenkään ton noin 20 minuutin ajaksi, mitä tuossa menee kaiken kaikkiaan ton piirtämisen ajan, niin sitten mä ihan korsotyylillä pesen tän hampaan. Ajattelen, että mä saan sieltä jotakin ilmaista pois. Noin. Ja saatan imon päälle. Niin mitään imoa, hoitaja-avusteista imoa ei tarvita, että tää hoitaa kaikki sieltä pois. Isoja. Noin. Täytyy hiukan vetää tätä potkia tuolta pois. No. Niin, nyt meillä on siinä turvallisesti hammas ei pääse nyt kontaminoitumaan ja jopa hengitysilman kosteus häipyy, kun se on ilmapäällä. Joo. Ja sitten mä käytän tätä Prelude sidosmenetelmää. Se on tämmöinen 3-aine juttu. Eli käsitellään ensin tällä ykkösaineella, sen annetaan olla noin 10 sekuntia. Sitten puhalletaan pois, kuivataan. Sitten laitetaan kakkosaine. Ja koko ajan levitellään tähän. Sitten tuolla Corsodyl pesulla on semmonenkin funktio, että kun nyt on tärkeää, että ei enää vuoda tää hammas, niin tai ien, niin mä pesen sillä pikkusen reippaasti, että jos siellä on joku ikäinen kohta, joka on mahdollisesti vuotava, niin se vuotaa sitten siinä kohtaa eikä myöhemmin. Mutta jos se ei vuoda siinä Corsodyl pesun yhteydessä, niin ei se sitten vuoda enää tässä sidostusvaiheessakaan. Ja sitten laitetaan 3. aine, on sitten se vaan niin pestään ikään kuin toi pinta ja se puhalletaan saman pois. Ja tämä 3. aine tekee tästä niin kuin dual collective aineet, siis sopivat sitten tämän kanssa käytettäviksi. Ja sekin puhalletaan saman pois. Ja sitten Duolink on se, mitä käytän. Ja mä aina itse puristan sen, että hoitaja ei saa puristaa sitä. Jos se puristetaan liian aikaisin ja ne tulee joku säätö tuossa, niin saadaan kollettua ja se enää toiminnan. Mä otan tän ihan täyteen niin reunoja myöten. Sitten mä vähän taitan sen pitäisi mennä aika kivasti tänne. Ja sitten pääs. Ja ihan ekas mä otan ton pois. Mä koko ajan painaan sitä vähän, että se on niinku perillä, ei liiku edes takaisin. Ja sit mä valotan semmosen muutaman sekunnin ihan tästä näin.
Nyt se on vähän kiinni, mä ei tarvitse sitomaa pitää. Sitten mä aloitan taas toiselta puolelta muutaman sekunnin. Ja sitten edelleen painon lujasti, nyt voisi ottaa valoihin. Ja sitten nyt nää pitäisi lähteä tästä mukavasti sellaisena. Nyt täällä on hammasta niin paljon, että silmillä on lujalla kiinni. Ei lähtenyt ihan näytösluontoisesti, mutta melko hyvin. No, ja sitten vielä yritän ehtiä tämän hammaslangan kanssa kontakti menemään läpi samalla painon lujasti, noin, ettei se kovetus kunnolla. Sitten kovetan tässä ja nyt noita roskia tuolta ei tarvii, ne on siinä säilyy hyvin tuon isolaitin suojassa. Me voidaan jossain vaiheessa sieltä nytkin pois. Ja sitten vaan kovetetaan. Mä kovetan tän kuitenkin nyt, että mä saan ruveta sitten heti sitä viimeittelemään. Toi tuolin kovettuu 6 minuuttia ja sitähän me ei jakseta odottaa sen mitään. Siis kemiallinen kovettuminen 6 minuuttia, mutta se on myöskin valokovetteinen, niin kovetan sen tässä nyt sitten niin, että ei siitä enää mitään liikunut mitään. Vähän näitä puolelta. Ja sitten me voitaisiin vetää noita ottaa tuolla toisella tehoilulla. Tai otetaan ne vaikka tuolla isommat ja sitten kunnolla pienen tukkoa. No, ja sitten mä voisin vähän sitten ihan höyhenen kevyesti hion tästä noin saunapinnat niin ylimäärä pois. Ei tarvitse. Edelleenkään ei tarvita muita aineja, että tämä isolaisen homman hoitaa aivan. Suurin piirtein tässä vaiheessa tämä isolaitto kannattaa poistaa, että toi viimeistä oli vähän hoitanut. Eli otetaan pikkusen avaa ja kierretään vähän ja noin. Sitten katsotaan loppuun. Nyt kun tässä oli kiilettä aika paljon, niin se tarrat aika lujasti tuolla. Bukkaalikintaan tuolla. Ja sitten käännetään tähän noin päin. Otetaan. Mutta hammaslääkärissä kärsitty kipu on kuin palkankorotus.
Siellä oli. Ja huudellaan täältä ulos. Katsotaan, että joo, siisti on. Ja niin kuin äänestä kuuluu, niin täydellinen kontakti. Voi että. Ja vielä semmoinen, joka pysyy. No niin, katsotaan sieltä sitten. Ja nyt siitä, nyt saako tosta vielä lähikuvan, että se on saumaton sauma, jos näin voisi sanoa. On vielä kiilottamatta, mutta tässä oli nyt vähän ideaalisesti kiilettä toi. Mutta sitten vielä kiillotetaan nämä sivupinnat. Ensin vähän hyödyn timantilla nämä ulkopinnat vielä päin ensin parhaimmalla. Ja no, heitetään siellä. Katsotaan sitä purentaa siitä. Otapa väripaperi sieltä. Ja nämä on tässä siitä potilasta heti puremaan kaikki keski- ja sivuliikkeet, mitä löytyy. Kuitenkaan ei ihan täysillä, mutta ihan siinä heikkaasti. Ja sitten siitä eteen taakse suuntaan. Ja sitten katsotaan vähän, mitä siinä näkyy. Niin se on juuri sillä kohtaa kyllä, missä konekin ehdotti, että tuossa voisi olla korkea kohta. Ja puresti ja kiinni. Ja auki. Ja vielä kiinni. Ja auki. Ja nämä ihan terkuilta jopa kysymystä, niin vielä on tosta aivan pikkusen. Ja nyt kun siellä oli erosio alhaalla, niin on saattanut kääntyä tai lähemmäs vähän niin, että on pieni tämmöinen pustin nykkylä, niin tuntenut siihen erosio tästään. Katsotaan nyt, mitä nyt sanoo. Ja taas vastakkain sinuttain ja vielä on. Vielä on. Ja vielä. Joo. Nyt jo vähän kutosessa kiusaan näkyy. Ja vieläkin kerran. Ja lujasti nyt koko ajan lähtee koneesta. Ja näin. No niin, nyt voisi olla. Onko mitään kommenttia itsellä? Joo, vielä kun on Korkea. Joo, kaikki. Joo. Miettinyt sitä, että kun se on aika semmoinen normaalin tiukka toi kontakti, että kuinka se sitten siirtää niin kuin muita hampaita. Tuntuma voi olla ihan semmoinen outo senkin takia. Joo, vielä hyvästi.
Ja joo, nyt oli parempi. Okei, otan tuosta ja hieron päälle ton. Ja sitten hiilotan tän läpisalisinnan tästä parhaalla. Mikä vielä? Ja sitten viimeistelen tuolla. Nyt olisi parempi. Vau. Miten hyvä? Mä en kuullut. Oikein No niin, ahaa, niin, okei. Nyt kuuluu vähän huonosti. No niin, siinä se on ja toden siitä puuttuu fissuuran värijälmät, mutta joku potilas oli sanonut, että kun oli tehty labrassa empresstuuno ja siinä oli nätit värjätty fissuuret ja kaikki, niin hän sanoi, että hän olisi kyllä halunnut ehjän hampaan, että Serekin kun tekee, niin saa ehjän hampaan. Niin väriä. No niin. Oi, kiitos. Kiitos. Tuli siitä. Kyllä meni hienosti. Ja kuvaajat oli ihan hermostunut köyhä.